Uskallisin näin väittää. Kikkeli pippeli vaan kaikille, jotka ovat paikalla. Jatketaan siis se! Man of Medanin parissa. Saatankohan me joku recappi. Katsotaan. Luvattu mikä luvattu. Ei oikein tehnyt nyt ihan semmoista iltaa. Ihan semmoista niinku super duper tota suurta vaikutusta tehnyt toi eilinen. Olen hieman pettynyt, ystävät rakkaat, on pakko sanoa, pakko todeta, mutta odotukset oli hyvin hyvin korkealla ja what can you do? Mikä fiilis immeiselle jäi tota eilisen perusteella? Mehpeli indeed. Okei, eli jatku suoraan siitä, mihin eilen jäätiin, which is nice. Laivaa tutkitaan. Hotspotteja etsitään. Voinko me jubaa tolle? En. We gotta get off this damn ship. No shit. I think we're, speaking clinically, totally effed. Okay, well, thank you for your observation. Mr. Positivity over here. Mä tuolla, joo. Taas kuteja. I know it sounds crazy, but maybe it was these guns that took down the plane from our dive. Okay. Excuse me? Tuolla jotain. Pumppi pohjassa. Tuleeko säikky? Great. Could use these if they weren't Swiss cheesed. Yeah, well. Okay. Tänä olla salamilla tekee. Sadly no, but I'll keep my eyes open. Tervetuloa nelipelin mikseriin, jossa nelipeliläisilläkään ei ole ihan tarkkaa havaintoa siitä, että vilahti, missä se oli, mitä niille. Tos noin. Älä. Vai tos? Onks se nyt toi? Hey! A little help over here. Kuuluuko ääni ok sinne kotikatsomoihin? I think this is our way up. Give me a lift. Kato, ei quick time eventti. Pull you up. Olen järkyttynyt. Mites näkyyks kotikatsomoja hyvin, koska se on välillä ihan helvetin pimeä peli. $40,000. Se oli kova panostus siellä tundralta. Mitä se niinku tekee? Kukaan ei tiedä tai kukaan ei kerro. Tiedä mitään. Uu.
Oh yeah. Tonne vissi. Meni jo valmiiksi niinku tähän oottelemaan. Eli... Over here. Gotta wait through here. Verrattain. Joo, meillä on pikkusen matkaa sinne 2000, joten tota... En tiedä onnistuuko. Mä ihan tarkalleen muista paljon meillä on Twitchissä seuraajia, mutta mun mielestä sekin on jotain siellä niinku... Alle se... Pari tonnia. En oo ihan varma. Eli... Okei, me oltiin menossa sinne radio... ...mastolle. Mitä helvettiä tää seisoo tää pimeässä yksiksi? What you doing there, brother? Ootkohan se brother? Niin joku on nyt kyllä klooni. Mä epäilen velileishniä. Hei Uno, niitä kirjoja voi avata. Ah, nerakasta. Last log shows him caught in a storm. Okei. Okay. Myrsky lykäänny. Joo, se on tota, se on hyvä määrä porukkaa, mutta ilmeisesti ei riittäisi mikserille. Okei, lukossa. Good to know. Eli? All vital information is middle of book. Tässä on toi. Joo, okei. Onks täällä muuta? On luurankoja. Täällä. Täällä voi olla. Noni! Sit taas time for a bullshit premonition! Okei, eli toi piraatti ampu itsensä. Se on hyvä tietää. I guess. Vittu, ne vaan niinku lurkkaa täällä pimeydessä. Something's wrong here. If you were headed to San Francisco, you'd be crazy to take this route. It's almost like they didn't want anyone to know they were coming. Like hide and seek out in the ocean? Vai Fortnite. Joo, ei oo kyllä oikein Fortnite tai PUBG tai nää muut, niin... No, olen yrittänyt, mä oon yrittänyt. Jopa arvostellutkin genren pelejä, mut kun ei naposta. Ship was blown off course, cloud cover was bad. Dead lightning strikes, they shallow waters. Hold off, heavy cloud over. Joo, et sää on ollut sitten kuin morsian. Okei. Kuitenkin mieluummin niinku siis sekä pelaa että striimaa sellaisia pelejä, joista niinku tyyppi. Tiedän, se voi olla vähän semmonen vanhanaikainen näkökonto, mutta... Hey day, many crew dead. Sound pretty desperate. I die. Tossa olisi niin, tässä joku... Radio. Take a look. No freaking way. This thing actually still works? Oh yeah.
Isännöintiä on vaihtu. I'll give it a whirl. Ah, it's working. It's a number station. 8-52. Military bandit. Let's ask them for help. Hey, hey, is anyone out there hearing this? Hello? Over. Holy shit, we got him. If you can hear us, we're on a ship, an old freighter. Our coordinates are approximately 12 degrees 30 minutes south, 151 degrees 20 minutes west. Please get here now. We need help. Sehän turhaa nyt heittää mitään tommosta niinku legittiä läpyskää tonne, koska siellä on mörkö. We're on a freighter, abandoned, huge and old. Hello. Hello. Is anyone out there? Updated. Please come in. What am I looking at? Siinä on reikä. This has got to lead somewhere. Maybe we can find a way to get the power back. We need to get that radio working. I think someone should wait here in case a message comes through. I'll go, obviously. I can do this. I should be the one to go. Hey, little bro. What's up? I'm thinking you might deserve a promotion. How's medium bro sound? What are you talking about? You stepped up to the plate. Put yourself right in the line of fire. You're kind of mixing metaphors there. Not if the pitcher's a machine gun. I'm impressed. Seriously. Bump it. So what do you think? Hey, if you're sure you're up for it, I believe you got it, bro. I'm coming too. Hey, what? Julia, no. You're not my bodyguard. I can take care of myself. Whoa, whoa. Mä haluan ton Broidin mukaan lähinnä sen takia, että mulla epäilis, että Geek Pro on monsteri. Mä haluan jättää sitä tänne, että se voi täällä sitten murhailla silleen, että mä en oo mestoilla. Vaikka siis... Ai toi Mimmi! Katsotaan. Tää saattaa olla taas tämmöstä perus... super... Et pitäis vaan niinku... ihan siis kolikolla heittäen arvata, että kuka on niinku mitäkin, joten... Mä en ollut nyt ihan kauhean impressed tähän mennessä. Täytyy ihan suoraan sanoa tästä Man of Medanista, mutta... Okay? We're okay. What are we gonna do? We're gonna have to find the generator. If we can get it started, we can power up the radio. Okay. We'll wait here by the radio. Here. Relationship updated. Traits updated. Kyllä nyt päivitellä. Hei. After you. Pelaanko mä jomon kesken? Guessing these are the lower levels of the ship. Sickbay ei kuulosta kyllä lainkaan kutsuvalta, mutta... Guess that's where we gotta go. Again, disregard for orders. Public intoxication. Public intoxication. Public intoxication. Kauheeta alkoholibäringäytyä. Joo, sick bay.
Joo, eikö ne ollut Charles, siis Charlie ja Joe? Niin ne oli sit... Ne oli ne, joille kävi sit vähän niinku huonosti. Hello, excuse me, lady! Mitä tossa? Jaha. Sit... mitä valinta on tehty? Niin, et joka minuutti. Mä aloin tää Unlucky Monsterin kommentti. Joo. Siinä on kyllä ihan vissi pointti. Olen ihan samaa mieltä kyllä. Sit kun tässä se koko ajan niinku tota... Mä en odota, että se jossain vaiheessa yrittää säikyttää jollain tavalla. Joo, on kyllä ihan samaa mieltä tosiaan tosta, että vähän niinku... Tulee liian kanssa, kun tässäkin on toi, että kun on traitit ja tota, suhteet ja salaisuudet ja bearingit, ja tässä on ihan sikana tommosia niinku jotain makrotason mekaniikkoja. Mut kun eihän ne avaudu millään tavalla pelaajalle itsessään. Et okei, sä voit katsoa, siis sä ymmärrät, että okei, jossain kohdassa on joku tota, että se joku suunta lähti vähän nyt niinku siis kaakkoon eikä koilliseen tässä. Mutta ethän se tee pelaajana sillä informaatiolla juurikaan mitään. Ellei sä nyt sitten erikseen halua pelata niinku peliä uudestaan läpi silleen, että sä teet joka kerta tietyissä taitekohdissa eri valinnat, mutta sitten se menee aika mekaaniseksi se pelaaminen ottaa huomioon, että voisiko puhua tuolle muille? Että tota, tässäkin on niin hemmetin paljon. Olisiko tätä? Onks tossa? Enjoy this. What the hell are you talking about? In any other circumstance, you know, this place would be the coolest place to explore, like ever. Yeah, I'm gonna say no, not at all. Says the girl who couldn't wait to dive a wreck. Shut up. Oikealta kuului kolahdus, joten totta kai... Oitsi, et hetkinen. Hush. Kuitenkin kattoo tämä. Täällä oli kitchen, tossa on jotain. Mikä huone? I'd been the son of somebody on board. Ah, mutta se oli se... Mä luulen, että se ovi oli vaan tonne tota... kannelle takas. Oh, Jesus. Niin tää oli joo, tää taisi olla tosiaan darrahuone. Indeed. Niin, se on just toi, että musta niinku tota, mitä Tundrakin tossa sanoi, että sillä muistutetaan siitä, että valinnat ja teot niinku määrää merkkaa jollain tavalla. Mutta se on silti niinku tietyllä tavalla tyhjien kaloreiden informaatiota. Kun se tulee niinku jatkuvalla syötellä. Se tietyllä tavalla jopa niinku vähän ehkä häiritsee immersioa jollain tasolla mun mielestä. Katsotaanko me tuolla? Kato. Että tota... Jotenkin kuvittelisin, että pelin kehittäjätkin vois sillä tavalla niinku... olla vähän luottavaisemmin mielin pelaajien sisälukutaidon suhteen, että tota, joo. Tekemisesi vaikuttavat peliin, siitä ei tarvitse jatkuvalla syötellä olla kertomassa, että hei! Käännyt vasemmalle, etkä oikealle, ja sen johdosta niin kun joku random mekaniikka taas aktivoitui. Tuntuu vähän siis siltä, että I got it. Here, come check this out. Look, down there. Looks like the engine room. Good place to find the generator, right? Generator? Nyt selkeästi saa muodostaakin ajatuksen. Se on taas tää, ja se on yrittää pelata ja puhua samaan aikaan. Wait. Onneksi ei oo auto peli. Are you okay? Yeah, all good. Just come down. Mäkin ei oo, mä olin ihan varma, että tulee taas QTE justiin se kottaa tossa. Mennään sauhua. Tää ei oo sauhupeli. Tää ei oo kyllä tämmönen niinku
So. What's up? That it was. Wait, did you see it? Hello. Okay, so I'm seeing things, but you're not. Okay, so follow my thinking here. We know this ship was carrying Manchurian gold, which was actually some kind of dangerous chemical, right? And there's this like weird fog everywhere, all over the place. Maybe that's the Manchurian gold. And maybe it's fucking us all up, like in the head, you know? I mean, I definitely saw some crazy shit that I could have sworn was real, but maybe it wasn't. We know the crew were scared shitless of something. None of it happened. Mm-hmm. None of it was real. It was just a hallucination. This couldn't have anything to do with the plane wreck we dived. Yeah, hyvä. Okay, so the plane was a search and rescue. It came out here because the people on this ship sent a distress signal. We know that. But I guess at that point, the fog had done its damage. And for whatever reason, they shot the plane down. Mm. I mean, who knows what the hell they were thinking or thought they saw. Oh, God. Mm-hmm. All right, joo, let's Bradilla, keep going. Joo, Bradilla on ihan niinku siis tota pääharteillaan. Joo, totta. Niin totta, jos Brad ei olisi lähtenytkään tänne alas, niin ei olisi toikaan auennu. Mm-hmm. Rotterdam, Niederlund! Okay. Voi kyllä olla, siinä on ihan, ihan tota... Right, dry clothes? Hallo? Olenko monsters? Yksi vaan joo. Jäämies nyt sit ilmeisesti kuoli. Vaikka tota... Oli vähän tommonen outo offscreeni, mutta... Mutta tota... Tän offscreeni offscreeni, mutta kai se otti sitten sen verran lämää siitä. Hei hei! I found it! Oh, thank God! And it's working! Yeah, this is it, all right. Just throw the switch and let's get back upstairs. Okay, let's get back upstairs. There's gotta be another way up. Tää näytti ihan siltä, että takaa tulee nyt jotain. We lost power, but we have it back. Can you hear me? Brother. Please state your situation, over. We need help, now! There are things on the ship that are trying to hurt us. Over! Recovery mission is en route to your location. Over. Oh, come on, work them in! Okay. Noniin! Nyt saatiin tota... sähköt päälle. Which is nice. Look at this! The rebreather! Ooh! The fisherman must have brought it over from the Duke of Milan. You think it still works? Looks like it's got a little juice left. Maybe a couple of minutes? Should we bring it with us? I mean, it's heavy. It's just gonna slow us down. Are you crazy? Half the ship is submerged. It could be a lifesaver. Niin, en mäkään tusko, että toi mikään ihan yllättävän painava. Katsotaan sit ihan tässä välissä. Mitä täällä on niinku treitsit on? Kyllä nää on ihan, kyllä nää on ihan ok. Secrets. Speedboat proposal. Niin, jos täällä on niinku... Kaikki. Sitten on näitä. Opa. No! Stop, please! No! Je t'ai dit de la fermer, sale menteur! You dirty liar! Tu dis n'importe quoi! Tu dis fucking merde! Tout ce que tu racontes, c'est des conneries! Tu voulais poupu? Alors, ferme ta sale gueule de merde! Oh! Écoute. Écoute-moi. Oh, yeah, fais pas ça! T'inquiète! Ah! Je
t'avais dit de fermer ta gueule. Oh, fuck. Olsonillahan lähtee nyt kans mopokeulia aika tehokkaasti. Siis on se huivi jätkä hengissä. Sit vaan tuli se premonition, että se ampuu itsensä. Mut se oli ulkona kannella. Ei, mut sieltä tuli yhdessä vaiheessa se Alexin, niin Alexin ja tän niinku siis niin hybridi tuli siellä vedessä. Poikaa! Stop, bro. Noniin, ja sit taas. Time for bullshit rhythm section. Fuck off! Ei vittu mitä paskaa. Se on niin raivostuttavaa, kun sä osut siihen. There's no use hiding! Ei kyllä niinku telkkariin jo Tää on ihan siis niinku typerää saisseja oikeesti. There must be plenty of that to go around, more than enough. And we're all in this together, right? Trying to cut me out of the deal? Out of the deal? Out of the deal? You can't have all the gold. Then I'm to be left here to die. But I am the captain. I am in control. And I am the one that says who goes and who stays. Joka ikisen ennakkoa. Mä huomaan ihan sen, että millä viiveellä toi tulee tonne ruudulle. I can't risk moving yet. Just need to watch and wait for an opening. Ah! Smug Americans have smashed their way into a foreign land and come up short. Tulee ihan mieleen niinku vanhan liiton kuteet, mitkä oli aina sellaisia rännejä. Mä vaan ihan järkyttyneet, miten niinku Supermassi on mällännyt nää ne huonosti, koska Until Dawnissa ne toimii ihan täydellisesti. Ainakin plegellä. Niinku ihan perfektosti. Et jos jotain mälläs, niin se meni aina omaa. Sit vielä pelissä, jos on näin paljon puuteita, niin sit se, että joku tommonen rytmijuttu, mikä pitäisi ottaa ennakkoon. Anteeksi, sori nyt, että mä jankkaan tässä, mutta että vittu. Okei. None of you move. None of you go all changing on me now. Niin, mutta jos mä olisin painanut niinku oikeassa kohdassa, niin sit, siis silloin kun ne on justus ruudulla, niin ne menee silloin aina reisille ja pitää ottaa ennakkoon. Okay. Mutta sit tietysti kun sä yrität periaatteessa ottaa pari BPM:ää aikaisemmin, niin. Raise your hands up! Slow! No, no! Not like that! I said, no changing! No changing. Just put the gun down. Nobody has to get hurt. You think I wanted to hurt anybody? I didn't get a choice in this, did I? It's in you too, isn't it? Isn't it now? Yep. Not again! It's all gone changing on me! What? What's changing? Stay away! Stay back from the mist! What? There's no mist, man! Don't breathe it! Don't breathe the mist! Why can't we breathe the mist? What does it do? It's life. Bringing things to life that shouldn't be alive. It's inside now. Inside with us now. Please just calm down. Stop! Stop! It's in one of us, isn't it? Put the gun down now. Shield? Why would you say that? Why are you telling me what to do? Yeah, you breathed in the mist! It's happening. I can feel it! I can feel it coming in the air tonight. Okay, all right, look. There was, something back there.
Maybe a mist or a fog, maybe? I knew it. I told you. Did you breathe it in? Kuule, ukon poika, jos siltä tuntuu, niin pistä voltti laulamaan. No, look. We held our breath. We did not breathe any of that stuff. Oh, really? Really? I know you're all fancy divers, but you expect me to buy that? We've been down here for hours. You've been holding your breath this whole time. You're holding your breath right now. Yes. Oh, good. It's in me. I got the mist in me, don't I? It's in me, isn't it? Yeah, I can feel it swirling around in there. It's changing me. But the inside... No, I can't see it. You're all right, man. There's no mist. Stop. Stop lying. Niin, sitä mä mietin tässä. Liina kysyi, että minkä takia pitäisi niinku estää sitä ampumasta, koska näähän kidnappas noin. The mist is inside. Mä hyvä pistää nyt vaan niinku itse kylmäksi, jos noin kauheasti vaille kiristää. Hey man, come on, just put the... Vai? Sitten vaan kysymys, että mitä olisi tapahtunut, jos mä olisin yrittänyt krapata se, olisiko jompikumpi näistä kuollut. Minkä ihmeen takia olisi mennyt silleen, että ei älä, all life is sacred, bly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 
Totta muuten. Ollakin musta hyvä pointti. Koska se kaasumaski, mikä löytyi sieltä. Niin okei, siis eihän tää nyt tullut edes esille tää koko kaasuhomma ennen kuin tässä viimeisen vartin sisään. Mut, niin. Totta. Joo, niin. Totta, kaasunaamari ja rebreatheri on. Wait by the radio. Bye. I'm gonna check the next level. There might be some more gear down there we can use. I'm not going far. Just wait by the radio. Fuck you! Joo, ja taas uusi sydämenlyöntipaska. The big guy. He had the distributor cap. Ihan naurettavaa. Olson on viimeinen, kyllä. Oh no, what's that? Eikö maistu? We need that distributor cap. Here. He had to have come this way. Oops. No tail in the yogurt, man. Joo, siinä on hyvä. Kunnes tulee ensimmäinen säikkö, ja sitten Ragnar taas silleen, että fuck this shit, I'm out. There he is. Niin totta, kalibrointi olisi kyllä hyvä. Se on ihan totta. Aivan totta. Look at me.
Niin. Time for a bullshit QTE! Eli kaikki ihmispahikset, ainakin oletettavasti nyt döden. Joku niistä voi olla joo, mutta siis sit taas se, että jos tässä on nyt niinku jotain, jos se on vaan halluja, niin eihän sit jollain hallusinaatilla mitään agendaa oo. Eli sit se on taas se, että onks, se hallu, onks ne halluja vai onks ne tota, kummituksia. Make a choice video game. Eiks tää nyt vaan... No ei kai. Niin nyt tää peli vasta alkaa. Sure. What the fuck? Näinkö mä oikein? Hello? Hallo? Hallo? Hallo, hallo? Please stop psyching me. Oho, excuse. Tää peli on niin pimeä, että tota, menee, boksista menee välillä toi tota, niinku, siis virransäästä silleesti, että toi menee niinku vielä pimeämmäksi toi ruutu. Täytyy välillä tolleen herättää se, että käy dashboardin puolella. Kyllä, yritetty liimaa hihaa. Oho! Fuck! Se on Olson, joo. Oletettavasti ainakin. Look at that. Sometimes you just get lucky. Näinhän se on. Yummy, yummy. Ota nyt vaan se... Niin, tossa... Vittu kamikatsen rotat saman tien kimpussa. Tyypeillä oli tommonen ihmisen kokoinen puffetti tossa, mutta käydään sit taistelee short. Ah, paitsi et nää on nyt kyllä jotain Rats of Evil. Okei, eli... Eikö ole tehty taaskaan? Ei, mä en luota nyt siihen, että siis mä en halua ottaa... Niin... Puori vatario. Niin... Chill the fuck down. Mitä? Ei ku ei, mä en tee mitään. What's the point? Mitä se niinku... Hei! Niin just. It's okay. Onko mahassa mitään? Oh my god, Fliss! Gotcha. Ei pelkkää halluu koko homma. Mut sitten sille, että... Niin, ja sit jos tässä tulee se, että niin, mä olin silleen, että mä
tässä on nyt joku juttu, että jos tämä menee siihen hallusinaatiohommaan, niin eihän sit sun kannata puukottaa ketään, eikä varsinkaan ittees, vaikka sieltä tulisi rotta sun rinnasta läpi. Niin, miksi tulisi? Niin. Niin mä luulen, että sä olisit huomannut siinä vaiheessa, kun se rotta puskee sun selästä sisään. En mä tiedä, oliks tää nyt niinku varsinaisesti tässä. Mut ainakin aurinko nousee. Okei, moottori kehi. All right. Let's try it. Sä et oikeesti tässä. Niin, eli jos mä oisin pistänyt puukalla viuhuen, niin sit mä oisin tappanut ton. Ja sit sieltä ois selvinny. I just want to know what happened to my brother. He was trying to help us, to get help, but he doesn't know anything about boats or sailing. I just hope he's alive, that he's okay. God, we should have never split up. Get loose, man. Okay. No niin, eli se on dead. Lokkien ruokaa tai ainakin näyttää nyt siltä, että joo, kyllä taisi Brodilla lähteet henki. Welp. No, yksi kuoli. No, eli se on niinku... Käytännössä mun leveli pysyy Supermassivin peleissä, eli yhdellä kuolemalla. Siinä se on vähän harmi, koska se on ollut ihan kiva nähdä, miten taisi ai paitsi, et eihän toi sit päässyt vaan karkuun, et se olisi joka tapauksessa ollut messissä tuolla Valtamerin laivalla. Niin, jos se olisi yrittänyt karata. Niin, en tiiä. Oli kyllä joo. Meh, lame. Kieltämät kaikki. That's it. Game over. You're done. For now, at least. You could always try again, see if you can't do better next time around. Impressive. Mä en oikein jaksa niinku innostua peleistä, jotka on suunniteltu niinku silleen, ihan sillä ajatuksella, että vaan hinkkaisi uudestaan ja uudestaan niitä. Jotain poikkeuksia, kun Detroit kiinnostaisi toki vetää well jossain vaiheessa, mutta toisaalta mä oon tyytyväinen well siihen, miten se oma peli meni. Et siinä oli niinku hyviä asioita, huonoja asioita tapahtui, mutta tavallaan se oli se tarina. Niin just tää, et no niin, aloita nyt alusta ja vedä uudestaan ja niinku vedä tässä kohdassa vasuriin sen sijaan, et oikeelle. Niinku tää oli... Niin. Ehkä enemmän just silleen, että jos niinku Liina haluaa pelata, niin sit mä voisin katsoa vieressä ihan uteliaisuudesta, et... Niin. Niin, ihan eri valinnat ja kattoo sit silleen, mut niinku muuten, niin... Till we meet again. Maybe in Little Hope, maybe somewhere else. Joo, ja sit okei, okay, mä tiedän, että Supermassive on sanonutkin, että tän on tarkoitus olla... It's niinku, siis... Inevitable. Mikä sanoo? Mitä Twilight Zone on ja... Toi... Ei montaa asia, vaan... Ei, mut siis semmoset niinku Black Mirror antologia, kiitos. Niin antologiaksi, että nää on niinku kaikki tämmösiä niinku muutaman tunnin settejä. Mutta siis tää oli, joo, meh loppu, mut tää oli siis myös mun mielestä tosi meh pelinä. Joo, ihan sikapitkiä tommosia niinku tyhjänpäiväisiä kävelysektioita, sit niinku halpoi säikkyi.
se, että mä säikähdän niille, ei taho sanoa, etteikö ne olisi halpoja säikkyjä. Toi story oli niinku siis ihan yhtä tyhjän kanssa sit pidemmän päälle. Niin on siis okei, ehkä se, että siinä on järkevä selitys, silti, että mihin suuntaan nyt ollaan tätä viemässä. Mä en oikein jaksanut välittää. Sitten noi, siis, noi uteet oli ihan perseestä. Siis se, että niinku, et laitetaan tota, tiukat ja vaativat uteet, ok, se on yksi asia. Mut sit se, että sössitään ne tota, rytmitykset silleen, että niin, no taas mä oon kaivannut sen tota, synkan. Mutta, joo. Ottaa huomioon, kuin älyttömän paljon mä tykkäsin Until Dawnista, niin tää oli nyt kyllä aika kakka. Until Dawnista, jees. Voisin samaisi päräyttää. Niin, R7 pitää katsoa sitten, kun tiilotaan ton saarilaisen kanssa, että miten saadaan homma pelittämään. Varmaan pitää sitten siihen, mä katson ton PC-homman kohilleen, niin saadaan, että ei tarvitse tehdä headsettiä tai muiden kanssa. Saadaan sitten äänet tuolta webkameran kautta tuon mukaan. Katsotaan se, se on sen ajan murhe sitten. Joo, eikä nyt tämän vuoden puolella saada aikaiseksi, katsotaan. Viisompi vielä lihaus. Ei, menkää kattoo meidän tota, Outlast-striimi. Tässä löytyy, ja muistaakseni itseasiassa ihan nelinpelin omalla kanavalla eikä arkistossa. Mut saatte kyllä muistaa väärin. Hän on ihan salattu. Siellä voitte sitten vertailla vellihousia. Outlast oli kyllä ihan jees. Vaikka se nyt olikin semmonen hyppysäikkygeneraattori, mutta kuitenkin. Jaa, semmonen se oli. Mä painan skippii tuolta, skippidydaa. Tässä oli tota, niin. Oli tässä hetkensä toki, mutta tota, ei kun mä vaan ettei tonne mikki rapsu. Niin, joo. Tässä oli hetkensä, tässä oli tota, tapahtumia, vauhtia, vaarallisia tilanteita, mutta ei tää nyt kyllä oikein jaksanut. Mitäs sinä sitten? Okei. Okay. Aha, okei, okay, niin tulee lisää tämmöstä. So out of nowhere, this thing just sent out an SOS. Guess we got a real live ghost ship here. Whoa. What the hell is this? Jep. I just saw someone in the woods. Whoever it was. Ah, tässä on nyt sitten seuraavasta osasta tämmönen. Hei, se oli Weird Eyebrow Kid. Okay, very good. Who's there? I fashioned her with my own hand. Mielenkiintoisemmalta joo, mutta sen sanon ihan suoraan, että
29,95 hintaan. En ole todellakaan toista tällaista kokemusta ostamassa. Sorkki vaan, ei käy. Niin, tääkin oli nyt semmonen, että ei, siis kyllä ne on niinku... Niin, jos sen sais, just niin, jos Kybällä sais, kun on ostanut tän tota... ekan pettymyksen, niin sit ehkä vois tohon noita hommaankin lähteä. Jaa, no se oli tommonen pikainen setti. Pistetäänkö pillit pussiin vai haluatteko nähdä Borderlands 3? Niin, 15 on vähän reaali, joo. Siis, joo, 29,95 oli tota, boxille ja PClle. Ja mä veikkaan, että tää päätyy just plussa kautta Game Pass peliksi aika nopeasti. Veikkaisin. Mut joo, no. Tulipahan koettuu tää. Kauhean mä oon nyt suolainen. Joo. Niin en mä nyt tota ainakaan uudestaan tämän Man of Medania ala tässä tota... Ei pelata toistamiseen läpi ainakaan nyt. No thank you. No ehkä pistetään tosta kulkas tota... tältä haavaa vaikka... striimi sitten pakettiin, niin... Tulipahan nyt pelattua tää läpi. Kiitoksia ihmiskunta jälleen kerran. Love you guys. Liina, Jason. Semmoinen oli Man of Medan. Ragnar pötkyttää täällä. Ei näy kamerassa, mutta hei! Kiitos. Palataan ensi kertaa.